No niin, tervetuloa tänne Liesjärvelle Sikomäen parkkipaikalle. Katsotaas. Siellä on Sikomäen parkkipaikka. Homman nimi olisi tehdä yön yli reissu, mitä ilmeisemmin kaksivetiselle. Siellä on joku kota ja telttailualue. Mä haluan käydä katsoa myös ton Peukalolammin. Siellä on myös laavu, mutta se on aika lähellä tätä parkkipaikkaa. Varmaan tuolla Peukaloisen varaustuvassakin voisi käydä katsoa, minkä näköinen se on. Ja sitten huomenna varmaan pidemmän kautta takas parkkipaikalle, jostain tuolta noin. Peukalolammi 0,9. Sieltä löytyy sitten laavu sekä telttailualue. Siistin ton rinkan tosta vielä ja heitän selkään, niin eiköhän lähdetä menemään. On kyllä taas kaunis, aurinkoinen, mutta tuulinen syyspäivä. Ja tuolla pitkän kivenheiton päässä näkyy Peukalolammi. Puolikota on aika kivassa paikassa. Täytyy sanoa, että on kyllä kaunis paikka. No, asiaan ehkä vaikuttaa se, että on niin kaunis päivä. Onkohan mä unohtanut rinkasta jotain, koska mä tosiaan vähän vaihdoin vaatteita. Vaihdoin tommosen untuvan viltin makuupussiinkin. Mulla on edelleen se teltan maavaate mukana. Mut ei tunnu oikein missään toi paino. Se on about tiedolla 10 kiloa. Vähän päälle. En oo sitä mitannut ihan niin tarkasti. Varustelistasta näkyy se paino ennen ruokia ja vettä. Ei ole niinku mikään ongelma kantaa tota. Täsmäsään mukaan ensi yönä pitäisi sataa vettä. Saa nähdä pitääkö paikkansa. Voi tulla ihan mielenkiintoinen yö. Ja se makupussikaan nyt ei ole mikään superlämmin, että sen komfortti on 2,5 ja ensi yönä pitäisi olla 4 astetta lämmintä. Mut kyllä mä uskon siihen, että se pitää mut lämpimänä. Täytyy sanoa, että mä oon kyllä sikäli hyvin outo tapaus, että aloitin teltan kanssa. Sitten siirryin aika nopeasti riippumattoon. Ostin viltit, tykästyin niihin. Pari vuotta meni siinä. Sitten selkeä ja polvisena riippumatolle ei. Hankkiuduin siitä eroon, takas maahan nukkumaan. Ja nyt oon huomannut, että noi viltit ei oikein toimi hirveän hyvin maassa mulle. Siellä tulee semmosia... Se viltti on tosi vaikea tällättis kylminä öinä saada lämpimäksi. En tiedä. Ei jotenkin vaitelle toimi niin. Siinä olisi Peukalolammi.
Minna kutsuisi tällaista metsää kunnon röllimöykkymetsäksi. Tai jopa hän tuoksuu sienille ja tateille. Täytyykö käydä sisällä vähän kurkkaamassa? Tännehän mahtuu vaikka kuinka paljon ihmisiä. Jos avata sen näin. No niin, vanha tuttu termaresti ja sen päällä Rabin Neutrino 400. Mitäs tää lukee? Sleep limit -4, mutta EN temperating comfort 2,5. Limit of comfort -3. Joo, ei oo mikään ultralight makuupussi. Mut pitäisi olla lämmin ja kestävä. Kävin tosiaan varustenetissä kokeilemassa ihan piruttanista ja Rabin uutta Mythic makuupussilinjaa, niin onhan ne ihanan kevyitä, mutta se matsku oli jotenkin semmoista, että sen kanssa pitäisi olla tosi varovainen. Se oli niin ohutta ja kevyttä ja tuntui tosi oudoltakin myös ihoa vasten. Niin tää on semmonen hyvä kompromissi. Kello alkaa tulee 6 illalla. Aurinko laskee tunnin päästä. Mä ajattelin, että mä teen tossa vähän polttopuita ja on hetken tossa kodassa. Sellainen pieni tuli. Kaksivetisen kirvessä vähän kärsin.
Aika lailla mun tyylinen tuli. Päältä sytytetty ja muuta säätöä se ei sit kaipaakaan. Hyvää huomenta. On taas jälleen yksi kylmä ja märkä aamu. Söin tässä just aamupalan ja juon vielä aamukahvia tästä. Sitten sen jälkeen voisi jossain vaiheessa nousta ylös tästä lämpimästä makuupussista. Viime yö oli ihan hauska. Joku pöllö tuli tuohon huhuilleen. Yritin nauhoittaa sitä jonkun aikaa ja menin takas makuupussiin. Ja sit kuulosti siltä, kuin olisi ollut koira puussa. Aamulla kuulin myös palokärjen äänen tuolla. Ja nyt se vissiin nakuttaa tuolla jotain kelloa. Sopiiko kysyä, että milloin herra Etana on päättänyt ryömiä tänne minun viereeni nukkumaan? Nyt tuli kyllä häätö. Siitä on varmaan parempi jatkaa omaa elämää.
Täytyy myöntää, että aluksi mä olin vähän sitä mieltä, että tämmönen maavaate, tai siis tämmönen teltan maavaate on vähän turhaa painoa vaan. Ja kyllä sen teltan lattian pitää kestää käyttöä, mutta tämähän on yllättävän kätevä tämmönen. Mitä tätä nyt sanois maavaatteeksi? Tässä on hyvä pakata kaikki kamat pois. Ja sit jos menee laavuun nukkumaan tai jonnekin tupaan, niin voi käyttää tätä tämän makualustan suojana. Että on tälläkin ennen useampi käyttötarkoitus kuin vaan olla täällä teltalla. Vähän toivoisin, että Thermarestin säilytyspussi olisi sentin 2 isompi. Hyvältähän se näyttää kaupan hyllyssä tuollaisessa pienenä ja tiukkana pakettina, mutta sit kun se pitäisi saada täällä metässä siihen samaan pakettiin. Kyllähän se sinne saa, mutta tarina olisi toinen, jos sataisi vettä ja kaikki pitää tehdä siellä teltasuojassa. Mun suunnan kellosta taisi loppua batteri yöllä. Sen takia se ei myöskään herättänyt mua aamulla. Onneksi on varapatteri mukana ja huomasin, että tästä työkalusta ei valitettavasti ole tässä apua, koska tässä ei ole sitä bittejä. Tuolla päässä niitä ristipää- ja talttarpäätä, niin onneksi löytyi Repair-kitistä tämmönen MSR:n joku ihme keitin työkalu. Ei hajuakaan mitä täällä tehdään, mutta tän sillä saa auki ainakin 2 kädellä. CR 2032. 2032. Täällä meikäläisen kamojen seasta löytyi pari suppilovahveroa. Onpa hiljasta. Nyt just ei kuulu mitään. Nukuin kyllä viime yön törkeen hyvin. Paljon paremmin kuin siellä Nuuksiossa. Mun mielestä 2 asiaa vaikutti eniten siihen. Ensimmäinen oli se viltivaihtaminen makuupussiin. Kun on kylmä, niin meikäläinen nukkuu paljon paremmin kuin makuupussissa kuin viltiolla. Kumma juttu. Sitten toinen on tietysti tää telttapaikan valinta onnistui aika erinomaisesti. Tää on vähän pehmeämpi. Ja mä oon lievässä ylämäessä, niin mun yläkroppa ja pää on huomattavasti enemmän koholla kuin jalat. Tää maavaate toimii aika hyvin tässä. Vähän on kylmä, mutta ei paha. Mä alan ehkä tykkää tämmöisistä mini-yön yliretkistä. Nää on vähän tämmösiä nautiskeluretkiä. Aikaisin nukkumaan, myöhään ylös, omaa tahtiin aamutoimet. Ja ei oo kiire minnekään.
Näin se matka taas jatkuu kaksivetisen kodalta. Vähän hämähäkiseitti. Mä vein tuhkat tulipesästä ja tein eilen vähän liikaa polttopuita, niin nyt sinne on seuraavan retkeilijän hyvä tulla. Siistiin valmiiseen mestaan. Ajattelin käydä seuraavaksi katsoa sen peukaloisen varaustuvan, minkä näköinen se on. En usko, että sinne sisään pääsee, mutta onpas aurinkoinen päivä. Aamut on vieläkin tosi kylmiä ja kosteita. Mutta heti kun aurinko nousee taivaalle, niin päivän lämpötila nousee tosi rajusti. On niin lämmin, että paree vähän vähentää varustusta. Kaikki pois. Pakko vähän hehkuttaa näitä Cliff Barin Nut Butterfield patukoita. Sen näköistä mönjää. Söin eilen semmosen vähän samanlaisen. Tää on chocolate hazelnut butter. Ja se oli ihan vaan peanut butter. Lisää patukan sisällä on semmoista vähän niinku maapähkinävoita. Tosi hyvä. Katsotaan, tulisikohan tässä pikkuhiljaa joku kyltti tonne peukaloisen varauskämpälle. Ajattelin käydä katsoa ton peukaloisen kämpän. Mutta nyt mä näen, että savupiipusta nousee savu, niin parempi kuin emme häiritse. Ihan sama, että jos mäkin olisin tommosen kämpän vuokrannut, niin en nyt välttämättä haluaisi, että sinne tulee joku jollain avaimia edes.
Täällä sitä taas ollaan, Sikomäen parkkipaikalla. Siinä on meikäläisen kyyti kotiin. Lähden tosta ihan kohta ajamaan. Halusin tähän lopuksi vaan vielä tosiaan kiittää seurasta. Taas tämmönen onnistunut pikkureissu takana. Liesjärvi on ihan kiva paikka. Kyllä tämmösiäkin retkiä kannattaa tehdä. Ei tarvi aina olla useita yötä tai tosi paljon kilometrejä. En tiedä missä nähdään seuraavan kerran, mutta joskus ja jossain. Moikka!